Tämä kauhea pelko seuraa minua koko ajan. Repii minua. Pakottaa minut seuraamaan. Minä olen kuin hauras kukkanen, joka pyrkii taistelemaan vahvojen aaltojen voimia vastaan. En ole jaksanut juuriani repiä irti. Kuulen vain kuiskauksen, joka sanoo, kohta pitää sinun päästää irti. En tiedä miksi näin kävi. Piera, minun rakas sulhaseni, otti toisen muodon, kun aviomiehekseni tuli. En tunne häntä enää. Mihin hävisivät kauniit sanat ja pehmeät silitykset? Kovat sanat ja vihaiset kädet ovat niin vieraat. Olen unohtanut naulun. En muista enää, miltä turvallisuus tuntuu. Minut on sidottu häneen ikuisuuden köysin. Kristuksen kasvojen edessä olen luvannut rakastaa häntä siihen asti, kunnes kuolema meidät erottaa.